suoritukset keräävät runsaasti yleisöä. Kerran kesässä, tuskin koskaan talvella omaperäinen oululaisyleisö miehittää jäähallinsa viimeistä sijaa myöten. Herkules Eurooppa-kisa tarjoaa tonneittain trimmattua lihaa, suuria tunteita ja ulkomaalaisia filmitaivaan luonnenäyttelijöitä. Eli lihaa pitää olla muuallakin kuin kielessä. Herkules Eurooppa-kisa on suuri show, mittatilaustyö suomalaiseen hienostuneeseen makuun. Tässä turkkalaiseen koulukuntaan lukeutuva Riku Kiri vetää rekkaa 10 metriä 20 sekunnin pintaan ja itsensä kisan kärkeen. Toki Oulussa hellittiin kulttuurin ystäviäkin. Tässä tuleva action-leffan sankari Manfred Höperl esittelee elämää suurempaa, ympärysmitalta noin 70 senttimetrin hauistaan. Nämä avut ovat aukaisseet miehelle roolin maanmies Arnold Schwarzeneggerin tuottamaan elokuvaan. Miksi suomalaisessa elokuvassa käytetään jotain linnunluista Matti Pellonpäätä eikä esimerkiksi miehen kokoista Riku Kiriä? No, se on kyllä totta, että näitä varpusia on aivan liikaa, mutta toivottavasti tällaisten kilpailun kautta ja menestyksen kautta nämä elokuvaohjaajat ja tuottajat huomioon, että voisi olla joku toinenkin vaihtoehto. Ja kisan loppu olikin Rikun juhlaa. Pikkufiiu kulki miesvoimalla 70 metriä ja parit pirssit pistettiin pinoon 14 sekunnissa. Voitto oli ylivoimainen. No sinä lähdet maailman vahvimmieskisaan Ranskaan elokuun lopussa. Lähdetkö tekemään sinne parhaasi ja katsomaan mihin asti se riittää, eli tällaisella suomalaisella nöyryydellä? Sanotaan, että sinne on turha lähteä nöyränne, että ainoastaan voittoa hakemaan. Ja se etu tästä on, että mulla on vähän tuntumaa näihin kilpakavereihin, että ainoastaan lajin outous ja tollainen on uutta. Kaikki pistetään peliin. Päivän suurin pettymys olikin viidakon kuningas Tarzan, joka ammattiyhdistyssäännöksiin vedoten kieltäytyi kuuluisasta karjaisustaan, eikä myöskään uskaltautunut kädenvääntöön lihaskimppujen kera.